auki. Joo, koko ajan rahaa tulee nytkin. Palkka tippuu koko ajan. Paljon tästä tulee rahaa tästä koulusta? Se riippuu katsojista, aktiivisuus ja striimausaika. Striimaat 6 tuntia, sulla on 500 kattojaa, niin on se joku Joku sanoo, että sulla olisi 30 sijaan kuullut, mutta eihän se voi pitää paikkaansa. Se on paljon rahaa. Mistä tiedät? Valenaat baba, kiitos tunnista. Viekää Lassin neitsyys. Mä en edes oo neitsyt. Täällä ei selkeästi ole niinku faneja paikalla. Ei ookaan. Ihana rentouttava. Lassi, otaks sä tupakkaa? No voisinhan mä röökin ottaa. Lassi, droppi sieltä lentää. Toi. Toi oli kova. Ai sytkä ei oo perkele. Kello sytkä. Kello sytkä. Älä vittu heitä. Mimmin kanssa. Ai niin joo. Joo, mä unohtan. Pitää kysyä. Me nähdään. Ei voi huomenna. No mä voin kysyä. Ei se ole into Chelsea. Chelsea vaan Lassi lyö. Mut vedä. Vedä Lassi. Vedä kunnon tykkiin. Toi oli kyllä kova. Kun sä olet 800, sun pitää imeä joku mustamiehen munnaa. Ei, mä lähetään. Ei, miten se nyrkki menee kun lyödään? Näin. Jopa näin. Löytyy. Hei, Lassi. Vedä näin, Lassi. Joo, Lassi, vedä näin. Näin vedä. Eiks niin, et ajakaa on leikstyviin? No niin! €700 jo kustantaa tyttö poskelle. Hei, Lassi, älä vielä vedä. Tykkäyksiä. Postatkaa, tykätkää. Ai vittu, toi oli kova. Seuraavat 100 minut, näytä miten sä löit. Noi skenelaisia. Noi on tollasit, mutta mä laitan niitä. No niin tylleröt, nyt tulkaa ja oota. Nyt on niinku. No niin, Skenelasit. hei. No niin tylleröt, tulkaapa tänne, niin Lassi antaa teille vähän kyytiin. Hyyvi. Sori, mut toi ei oo cool. Aiks sä haluat pitää? No mä pidän skenellä. Lassi on ammattimies. Hei, tässä on semmonen... Lassi, ei näin tiedä. Mun live-kamera tähän live-tallenteisiin jää kaikki. Niin jäi tallenteeseen pätänkin naisiin. Hinnat näkyviin, niin pystyy vähän vetelemään. Oh. Voi vaan hinkata nahkaa yhteen. Onko sä tuuma? Lämmin ihan kaunis, viekas ja ennen kaikkea onnellinen. Kaunis, riekas, Viekas. Joku sanoo, että sulla olisi 30 sijaan kulli, mutta eihän se voi pitää paikkaansa. Se on paljon rahaa. Mistä tiedät? Ootteko te ihan oikeasti? Onks mä nyt tässä se 3. pyörä? Ei. En mä tunne sua. Vassi, Kavi, Eikä oo. Näytä munat.
Mitä? En mä tunnu. Ei oo mitään sopimatonta meneillään. Ei. Ja ehkä tämmösiä ihme tuhmia puheita. Pussatkaa Lassia. No, Tio me tehdään näin. Oti on varma. Ei sen kerran kannata. Liina hiukset kyllä. Oli aika hyvä. Aina 1 milli vielä unohtuu. Juttu mitä mä tein, se suuttu. Ei, olisiko teillä 1 röökkiä imasta? Lassi! Niin, mitä? Haluatko sä röökki imasua varten? Tää on mustaa. Alboron punasta. Punasta. Donate. Mitäs teikäläisille kuuluu? Mut hei, sä voit imeä punasta ja sykkivää. Joo, koko ajan rahaa tulee nytkin. Palkka tippuu koko ajan. Mahtavaa. Paljon tästä tulee rahaa tästä touhusta? Se riippuu katsojista, chatin aktiivisuus ja striimausaika. Ei sitä voi tietää. Keskiarvo. Paljon tämmöisestä niin kun sä käyt täällä vähän yöstä, niin paljon tästä tulee. Kari tohon viereen, niin 2 pojat hyppää tonnilla 500 ylöspäin. 500, jos sä striimaat 6 tuntia ja sulla on 500 kattojaa, niin on se joku 150, miinus mun vero ja näin. Onko se vaan sitä Kari kun hyppää Joo, siihen, niin se no on ei, mä sanoin, se riippuu. Niin, riippuu. Kuka Juntti kyselee? Ei Juntti, vaan asiamies puhuu kovaa kieltä ja näin. Kiitos, hyvää yötä. Kiitos. Kiitoksia. Lassi-tyyppi. On Lassi. Ai jaa, hyvä. Joo, mistä sä tiesit mut? Joo, mä teen vaan työitäni. Mut nyt on... No, mä kuvaan vaan itteeni. Okei. Oot kaunis nainen. Oot sä sinkku? Aan. Oho. Minnes Mimmi on matkalla? En kyllä yhtään osaa sanoa. Hui! Kato. Ei helvetti, ootappa. Kaunis nainen on pikkasen. Oota. Onks tää, mikä tää on? Oi. Onks tää sormus? Se on sormus. Okei, oota, pienäpäs tonne aspa. Oota. Odota hetki. Löytyi sormus. Pienäs tosta. Ainoa, mä siis oon työtön, mut periaatteessa tienaan tällä mun rahat vaan. Ai jaa. Mä oon somettaja, tiedän täällä mun elantoni. Niin joo, mä oon huomannut kyllä sen. Minkä ikäinen neito on? Mä veikkaan, että sä oot 18. Ei nyt ihan koe. Tässä. Oo, täällä on ihan paskaa. En ole. No, 25. Niin ja... Kuuluuko sä tubettamiseen? Ei. No, ei siinä mitään ongelmaa kun kuvaa itse, mutta mä sanon suoraan, että kyllä ne hitusen vanhemmat on mun makuun. Niinkö? On. Joo. No joo, siis joku vitu mummo joutui mua vetelemään tattiani. Joo, mä tiedän. Ovat aika sairasta. Itähän aika likasta on käydä maksuisissa loppujen lopuksi. En mä oo käydä maksuisissa. Mitä? Ei. Siis me jouttiin tilan maksuinen, ei joku oma mummo. Niin, mutta se kun se huusi, ne on sairaita. Joo. Mä saatan nyt lähteä subbeihin, että kiitoksia. Saatana kun sykki munassa ihan hirveästi. Baarissa. Pitää ottaa tuo bussilippu, ostaa nopea puhelimeen. Loppusauda. Ota. Pieni hetki. Tosta A, B ja... Ne hetki. Bussikortis loppusauda. Oota, pieni hetki. Helvettä.
Toi 10 on pienet vallet. Milloin tää lähtee? 10. Hä? 10. No niin, päästiinhän me. Bussikortissa loppu kuukausilippu siis. Pitää ostaa uusi. Rahat ei mennyt vielä tilille. Kuinka? Bussilipusta ei vielä mene rahat tilille, kattokaa. Safe.